Wet Show Extra tänään vieraana Bayer Leverkusenin kapteeni, Suomen A-maajoukkueen kapteeni, vuoden urheilija ja ehkä tärkein vuoden turkulainen vuodelta 2021, Lukas Radetski. Tervetuloa Wet Showhun. Harvoin on saanut noin loistavia esittelyjä, varsinkin tuo vuoden turkulainen, sen monet unohtaa, mutta se on tärkein, niin kuin itse huomasin. Että, kiitos, kunnia olla mukana. Hei, iso kunnia, että tulit mukaan. Mitä sä jälle kuuluu? Sä oot näköjään tällä hetkellä Turun torilla ainakin tuo taulu perusteella. Nosturit mä joutuisin photoshoppaan tuosta pois, että muuten näyttää Turun torilla, mutta ei, en ole hetken aikaa päässyt Turkuun, että vähän kotikevä alkaa iskeä, että Saksa maalaa, että alkaa kevät. Kevät kukoistaa pikkuhiljaa, että sen merkki, että kausi loppumetreillä on pikkuhiljaa. No mites toi kausi on sitten sujunut omasta mielestä, itsellään sekä joukkueella? No vähän vaihtelevasti. Meillä tosiaan tuli uusi koutsi täksi kaudeksi. Nuorennettiin aika hyvinkin jengiä. Pettymyksen ehkä kapistiputti vähän liian aikaisin, että se jäi harmittaa. Eurooppa-liigassa tuli myös takki Atalantalta, että ei hävitty huono lengillä, mutta ihan 50-50 olisi pitänyt voittaa. Ja, no kunhan me nyt pidetään tästä pronssi- tai nelostiat kiinni liigassa, niin sitten päästään juhlimaan tšämppäripaikkaa, että se olisi hyvä lopetus ja ihan ansaittu semmoinen, mä luulen. No todellakin, ja se on ihan mahdollista. Ja sitä, mun mielestä niin kuin Suomessa ei tajutakaan, miten kova saavutus se oikeasti on tuolla Saksassa, miten paljon Saksassa, miten kilpailtuu se on, missä sunkin pelipaikkassa ylipäätänsä paljon harrastajia ympäri maailmaa ja muuta, niin Suomessa jotenkin se fudis, sit, vaikka on tämä huuhka ja huuma silloin, kun huuhkaat pelaa, mutta sitten jotenkin tässä itse ainakin, kun seuraa paljon urheilumediaa, niin siitä kirjoitetaan aika vähän loppupeleissä. En mä niin kuin jättäisi tätä pelkästään jalkapalloa, että ihan kaikissa lajeissa, kuin niin kuin sitä kattelee, joo, tuossa tulee torstai-illalla jotain seiväsyppyä tai pelataan jotain Sveitsiliigaa, lätkää, ihan mitä tahansa lentopallo, niin ei sitä ymmärretä, mitä uhrauksia tarvitsee tehdä ja kuin pitkä se tie ja mitä kaikkea siinä matkalla on ollut, että ihmiset näkee sen objektiivisesti vaan, että tuolla se pelaa nyt ja totta kai sitä mekin varmaan, eikö luultu, pienenä pikkupoikana mäkin muistan, että mun lempparienkit oli Barcelona ja mitä niitä oli, että tuolla pelataan jonkun päivän, mutta ei se ihan sormi napsauttamalla ehkä lähde. No ei tosiaan, mikään kyllä ei lähde sormi napsauttamalla, eikä varsinkaan huippu-urheilijaura, niin kun se vaatii kyllä ihan järjetöntä sitoutumista, totta kai intohimoa, ei niitä kellokortteja siellä leimailla ja sitten sitä jollain tavalla, se varsinkin kun olet ammattilainen, niin sitä sitkeyttä, miten paljon se vaatii niin kuin sitä, että sä otat sitä rapaa aika paljon vastaan, kun just pikkupoikana sitä ajattelet, että mitä, että sä tuulettelet maaleja tai torjut maaleja ja laitat kädet ilmaan ja what up, mutta sitten se sitkeys, vai mitä sä oot mieltä? Joo, se joo, siis allekirjoitan ihan täysin. Tänään itse asiassa juttelin Pukin Temen kanssa, että siellä tullut aika hyvin joukkueelle rapaa. Teemuhan onnistui ihan loistavasti, että varmaan onko se Norwichin ihan historian saatossakin parhaimpi maalintekijä, että siellä kaverin peli kulkee, mutta jengi unohtaa aina, että kolikol, tai ammattilaisurheilija kolikolla aina 2-2 puolta. Että, en mä tiedä, näet sä, että sä jotenkin itse nyt, onko tämä ikävä? Varmaan sitä urheilemista, mutta jollain tasolla varmaan urheileminen ilman paineita on kuitenkin se, sitä puhtain urheilemista, sitä kivoin varmaan. No siis se on, urheilu oli kiva siihen asti, kun sai ekan liksa. Ei vaan, mutta siis just ehkä sitä urheilua on ja sitä kilpailemista, että se itsensä niinku äärirajoille laittamista, sitä on ehkä niinku ikävä, mutta sitten kaikkea sitä just sitä, niitä vaikeita hetkiä, jollain tavalla ehkä niitäkin, mutta sitä paskaa ja semmoista niinku, että sä oikeasti viet itsesi joka päivä, sulla on joku paikka kipeä, sit pitää taas ja valmentaja vaatii ja seura vaatii, niin ei sitä politiikkaa ja semmoista mulle ole niinku yhtään ikävä. Enkä mä enää edes niinku haluaisi ottaa iskujakaan vastaan, jos ollaan rehellisiä siitä. Niinku. Että näin on ihan hyvä ja sanotaan, että tällä puolella ei ehkä vaatimustaso näissä hommissa ole sit niin kova. Tai ainakaan sitä niin selkeästi sulla ilmoitetaan, että liivik, hae verokortti. No ehkä, kyllä sä pystyis varmaan meikäläisen avojääpommin vielä ottaa vastaan. Mä luulen, että mä jäljentelisin pitki seiniä siellä, mutta ei todellakaan pystyisi. Mä oon just laittanut luulta. Muutenkin uudet hampaat, ettei vitti lähteä peliin niitkään, tiedätkö, rikkomaan tossa. Äijä avojääpommi. Ei saata. Jos mun laittaa luistimet jalkaan, niin se on niinku, siinä on kaikilla mun hyvä ja turvallinen olla. Mutta ei siis totta kai, mitä tuossa sanoit, että ei se,
toisaalta ilman niitä paineita ei saa myöskään sitä, sit kun on voittanut jotain isoa tai voittanut jonkun peliä, että se kun se adrenaliini purkautuu ja pääsee ottaa pari bissejä ja katselee vähän highlightteja ehkä seuraavana päivänä, että on saanut muutakin kuin silmät kiinni välillä, niin onhan se niin kuin, kyllä sitä pakettina varmaan tulee ikävää, mutta kyllä mä jollain tasolla odotan myöskin se, että pääsee avaa sen ammattilaisuuden järkeisenkin kirjan jossain vaiheessa. Sen aika ei ole vielä, mutta ei tässä nyt, tässä on ihan hyvä olla. Ei, kun siitä tämä nauttii just silloin, kun tekee sitä, ja niin kuin sanoit, että se on paljon uhrannut, mutta paljon se antaakin, ja sitten semmoisia niin kuin, no semmoisia tunteita ei kyllä niin kuin ainakaan itse ole vielä toistaiseksi näissä hommissa, mitä sitten uran jälkeen tekeekään, niin ei ihan saa noita kiksejä, noita adrenaliinipuskiin, niin kuin niitä, sitä pitää lähteä niin kuin jonnekin tahdonportaisiin välillä hakemaan sieltä jotain piikkejä, mutta ei niitä ole vaikea saada, ja niitä jollain tavalla kaipaa, mutta onneksi en ole jäänyt koukkuun silleen, niin kuin, että jonkun urheilijan kanssa on jutellut, että se on silleen, no enää ei ole 60 000 ihmistä silleen huuda mulle, että no aijaa, että ei niin, aikansa kutakin. No se on niin. Missä oli muuten, missä oli parhaat meningit, eikö kävi Sveitsissä pelaamassa? Mä olin Itävallassa, siellä oli kyllä ihan mielettömän niin kuin intohimoisia, siis just se, että niin kuin se, kun se tulee vaikka sä oot joku bisnesmies ja sulla on päivisin puku päällä, mutta sitten se tuli hallille paita päälle ja vähän tohon Weissbieriin ja mitä sitten, että huomenna mennään taas töihin ja ollaan silleen, että ei tarvi häpeä, että hei, sulla oli kalja kädessä eilen hallilla tai katsomassa, vaan jotenkin ne heittäytyi paljon enemmän niin kuin sitten ehkä suomalaiset fanit. No mä en ymmärrä, mikä, okei, on alkoholi, voi olla myös vaarallinen asia, nyt oli tuon bisse esimerkki, mutta sitä vierastetaan Suomessa vähän liikaa, että sen takia en tiedä, onko se mun tyylistä olla tuoda sitä, että tämä oma hoituu. Mä oon varmaan kaikki hoitanut tämän oman uuran varrellaan omalla tavalla, mutta ei jonkun pissä juominen tai heittäytyminen tai mitä tahansa tekekään, niin ei se susta huonompaa ihmistä tai pelaajaa tee. Mutta ehkä me aletaan mennä siihen suuntaan myöskin Suomen kannattajakulttuurista. Kyllä mä näen kehittymistä ja omansa siihen tekevät tietenkin menestykset, että no lätkäjoukko on dominoinut viimeksi nyt olympia. Mä luulen, että huhkaa jäänyt vuoden joukkueessa kakkoseksi. Me ollaan kova reissi saatu aikaan, mutta kyllä mä näen, että urheilukulttuuri on mennyt eteenpäin. En mä tiedä, kuinka kauan me ollaan vielä siitä, että saisi vapaasti juota bissejä katsomassa, mutta ehkä siihen menee vielä muutama vuosi. Se voi olla. Hei, noista juomista tuli mieleen myös, että yksi tämän Vetshow vieraistakin kysyi multa tämmöistä, että tai voisinko kysyä sulta, että kun sä oot ollut esillä paljon urheilujuomien kanssa tuossa Oh Shit ja 0.03 ja näin sekuntia, niin olisiko Kasa Mattilan, eli Sakari Mattilan pelipaidassa olisi sponssille tilaa, niin nyt saisit kummipelaajan aika hyvää hintaa. Tuolalta, sehän on vuodessa muuttunut jalkapalloilijaksi, bisnesmieksi ihan täysin. No, harkitaan, että jos sä kämppäostokset saa välityspalkkion pois, niin mä voin harkita tuossa taitosponssin laittamista. Välitä tämmöiset, terveitä. Nämä menee ehdottomasti perille todellakin. Ja siis, se on kallis jätkä, kun se jätkä laittaa, laittaa tukan kuntoon ja solmi on kaulaan, niin se on ei välityspalkki on niin kuin taivaissa. Se on ihan totta kyllä. Miten itse olet kelannut, oletko tullut kelattu ja eihän sitä niin kuin pystykään kelaa kun pelaa, niin, koska just Sakkeesta puhe ollen, niin hän on juuri toinen jalka jo niin kuin kiinteistövälittäjänä ja hän on selkeästi se suunta tulee olemaan uran jälkeen sit, kun hän lopettaa ja itselläkin oli vähän niin kuin nämä oli ambitiot, että on näin mediajutut ja näin, niin onko sulla tullut nytte mitään semmoisia, mitä voisi ehkä olla makea kokeilla, vaikka sitten kun aikanaan nyt vuosien päästä ura joskus loppuu? No kyllä en mä nyt, mä en pelkää kameraa ja mä tykkään höpötellä tyhmiä, eikä kaikki sinut tiedä, että mun päättämät läpät ei aina osu kohilleen, yleensä joo, mutta kommentaattori, ekspertti tai mikä tahansa, miksi niitä nimitetään nyt. Päivänä. Eli kyllä se olisi ihan semmoista pienen keikkatuun, niin mä en itse, no ehkä tauon jälkeen harkita valmentajaksi ryhtymiksi, oli mikä tahansa valmentaja, ehkä pääosin kuitenkin Veskan koutsi, mutta kyllä tässä maailmassa hetken aikaa tauko tarvitsee, ehkä sitten aloittaa uudestaan tuommoisen kommentoijan kautta. No olisiko se, säkin puhut niin kuin jotain 5-6 kieltä, niin millä kielellä, missä maassa tämä kommentointi tulisi sitten tapahtumaan? Turku TV. Hei, mä oon messis. Mä sijoitan semmoinen oli muuten joskus. Mä en tiedä, se varmaan
ajettiin alas jossain kohtaa, mutta no, Turku TV:stä tulee muistoja mieleen. Ai että, no hei, kuka on sun suosikki turkulainen? Pakkohan se on kysyä, kun tässä Turku repataan. Hemmetti, laitoit paha. Meitä on niin monta, katsotte, tässä on aika jo pitkä lista. Mä aina tota, niin haastetaan podcastin lopussa, sit mä arkisen tässä etkään. Okei, kuulostaa hyvältä. Ai että. Mut hei, sä oot myös ollut kapteenina nyt teillä ja oot just nimenomaan, mä haluan puhua vähän siitä kapteeniudesta ja totta kai siinä aina puhutaan, urheilijat puhuu ja niin se pitää ollakin, että oot oma itse, sä oot kuitenkin seurajoukkueessa sekä maajoukkuekapteeni nyt vielä, onneksi olkoon siitä tässä. Hienoa, se on kunnia-asia varmasti sulle. No joo, siis varsinkin näin maahanmuuttajana tietenkin vielä isompi asia, että onhan niitä ollut aikaisemminkin, mutta isoissa saappaissa mennään, että yhteiskunnallisesti ehkä, en tiedä pystykö ihan samaa kuin Tim Sparf, että siellä on niin iso perintö näissä hommissa, me yritetään parhaamme, mutta totta, niin, omalla tyylillä, että se on tähänkin mennessä toiminut ja oli se sitten Leverkusenin totta, niin lätkä tai logo rinnassa tai Suomen totta, niin siniristilippu, niin omalla tyylillä ja mä luulen, että kapteeni jos muutenkin se, heti kun sä rupeat tekopyhäksi tai meet poistit sun omasta minuudesta ja autenttisuudesta, niin sitten tota, niin sit jätkät alkaa kyseenalaistaa, että vaikka sulla se nauha tulee yhtäkkiä käteen, niin silloin sä rupeat huutelemaan, että jos ei osaa sua, että mutta se on tähän mennessä toiminut ja mä oon saanut hyvää palautetta, että totta kai varjopuolena joutuu yleensä sit tota, niin haastateltavaksi, kun menee päin helvettiin, mutta kyllä mä yleensä pystyn selittämään itseäni aika hyvin pois niistä tilanteista. Todellakin, ja siis toi on harvalukuinen suomalaisten joukkoon kuullut tuossa, koska Euroopan huippusarjoissa aikaisemmin ollut vaan niinku Hyypiä, Tihinen ja Moisander kapteenina, siinäkin sikäli niinku erittäin kova saavutus sekin. Ja just sanoit tuosta, että ei voi olla kuin oma itsensä ja just, että varmaan siinä on kyllä haaste se, jos alkaa itse miettiä. Mäkin olin kapteenistossa, mutta en kapteeni. Mutta se, että niinku tavallaan huomioida kaikki koko ajan ja sitten et just, että junnuille ehkä sitä posijalua, itseluottamus siitä jollekin vähän vaatii lisää, mutta toisaalta sä oot varmaan myöskin tietenkin luontaisesti semmonen, niin se ei vaikuta silleen niin isolta asialta, mitä se ehkä jollekin maalikolle voisi kuulostaa. Joo, ei se mikään iso muutos ollut, mutta toi on hyvä pointti, mitä sanoit. Meilläkin on, no Saksassa, varmaan Itävallassakin sitä kutsuttiin Spieler-raatiksi, että tämmöinen pelaajaraati, että mulla on niitä, meitä on neljä vai viisi siinä, että jokaisesta ryhmästä, että meillä on latinoi, sitten on yksi nuori pelaaja ja ranskan kieleen puhuvia, että siinä saa jumalauta itsekin laajentaa oma kielituntemus, kun ei välillä meinaa ymmärtää, mitä ne haluaa ja mitä ne tarkoittaa, mutta ihan hyvin ollaan tultu toimeen ja on se semmoinen yhteinen kunnioitus ja solidaarisuus täytyy olla kuitenkin, että muuten oli nimimiehiä täynnä joukkue tai kuin hyvin pelaajia tahansa, niin silloin se homma ei toimi, jos ei päästä, tota, niin vetetään yhteen naruun, että kyllä se vaan niin on, että kommunikaatio oli milkeinä tahansa, niin se on se ajo. No joo, toi on ihan saakeli hyvin sanottu, ja toi kommunikaatio just, että on niin monesta eri kulttuurista, pitää okei, se kieli yhteinen kommunikaatio, ja sitten vielä ottaa huomioon myös se, että mistä kulttuurista jokin tulee, mitä hänellä voi sanoa ylipäätänsä, tai mitä hänet voi odottaa ja vaatia, niin kuin sekin on silleen haaste ylipäätänsä jalkapallossa, varsinkin kun siellä tullaan vielä enemmän kulttuureista kuin vaikka jossain lätkämaailmassa, mikä on mulle tutumpaa. Oo, ja sitten tuntuu, että en mä osata sormi mihinkään suuntaan, mutta uusi sukupolvi, ne on vähän liian herkkiä. Mikä se on, tai onko se siinä jossain kasvatuksessa tai mistä on, mutta ne on aika herkki ottaa kritiikki vastaan. Et siinäkin täytyy olla niin kuin fingers pitkäfyl. Pitää olla vähän tatsi, että miten sanoo. Sanoisi koko joukkue niin kuin läsnä ollessa vai meneekö kahden kesken puhumaan. Ne on niin kuin tämmöisiä pikkujuttuja, mitä pitää ottaa huomioon. Me ollaan kuitenkin erilaisia ja ideana on, että kapteeni tai valmentaja tai seura ylipäätään niin haluaa kuitenkin ottaa ne parhaat irtit jokaisesta pelaajasta. Lähestymistapoja täytyy olla monia. Joo. Onko toi, mekin ollaan sitä sukupolvea vielä, että semmoisia autoritäärisiä johtajia on me varmaan molemmat nähty, mutta ehkä tänä päivänä niitä alkaa olla aika vähän ainakaan tuossa lätkämaailmassa, mitä siellä fudismaailmassa sitten niin kuin huipulla varsinkin on. No se on varmaan ihan niin kuin järkevääkin evoluutio. Mä luulen, että jos se olisi toiminut ihan täysin, niin se olisi myöskin jäänyt vähän tota, niin isompaan rooliin ja isompaan tämmöiseen tyyliin, mutta tota, niin ehkä sitten ollaan saatu vähän enemmän mehuja
tästä ikäluokasta sukupolvesta irti mulla valmennustyylillä jo. Ehdottomasti. Miten toi, mun piti kysyä tosta, kun itse meni Itävaltaan ja sit mä en sanonut niille kundeille, että mä osaan saksaa ja sit mä niinku otin ekat viikot silleen, että mä kuuntelen mitä nää selittelee, vastasin aina englanniksi ja mä tiesin tietenkin, että puhuu asioista, ymmärsin ja sitten alkoi mulle tulee save ja sitten mä olin silleen, nyt mä kyllä heitän sellainen takas, että tiedät sen, että mä ymmärrän saksaa, niin meni ihan tiedät silleen, mitä tapahtuu, että oot sä kuunnellut koko ajan meitä niinku. Niin mä vaan mietin sitä, että lätkäpelaajat monesti, kun mä oon teidän futareiden kanssa jutellut, niin te otatte se kielen, johon monesti suomalaisen pelaajat ottaa sen haltuun, mihin se menee, on sitten Italia, Kreikka, Saksa, you name it, niin sitä kieltä oikeasti pyritään opiskelemaan. Ja sitten taas, kun lätkämaailmassa tuntuu, että nuori pelaaja osaa englantia, kun se lähtee NHL, että pitää olla tyyli tulkki siellä, niin siinä on jotenkin mun mielestä kulttuurinen ero futarissa ja jääkiekkoilijassa. Miten sä näet, että pitääkö se maan kieli ottaa haltuun, mihin sä meet esimerkiksi pelaa? Sulla on hallussa niiden maiden kielet, missä sä oot pelannut tai pelaat? No siis sinnehän lähtökohtaisesti sinne menee pelaamaan joko lätkää tai jalkapalloa. Jos sä oot vaan niin tarpeeksi hyvä tai ihan helvetin hyvä, niin mä luulen, että kielelläkään ei ole väliä, mutta se helpottaa. Jos ei välttämättä tule sitä ruususta alkuun tai luistin ei kulje tai viimeistelyt esimerkiksi sisään tai menee pari helppoa puikoista, niin sitten se on vähän jengi, mä luulen, että jengi antaa ja hyväksyy enemmän virheitä, kun sä haluut oppia sitä kulttuuria ja olla sen tietyn pienen yhteisön jäsen ja yritän tehdä kaikkes, että sä haluat olla niin kuin osa sitä projektia ja mitä tahansa, mutta niin kyse jeesaa, ei se mikään pakko ole, mutta lähtökohtaisesti neuvoisin mitä tahansa urheilun alkua, niin kuuntelemaan, jos ei biologian tunneilla tai maantieteen tai matikan tunneilla, niin ehkä niillä kielen tunneilla kannattaa vähän sitten kuitenkin ottaa muistinpanoja. Jep, täysin samaa mieltä kyllä. Hei, mennään vähän ajas taaksepäin, nyt kun ollaan päästy hyvään vauhtiin, niin sä oot syntynyt Bratislavassa ja minkä ikäinen sä olitkaan, kun sit muutitte perheen kanssa Turkuun? Mä olin 1,5. Joo. Et aika nuorena, että ylpeinä osaslovakalaisena, mutta kyllä mä niinku suomalainen tai turkulainen olen. Niin, kyllä. Onks ne muuten, hei, onks se totta, onks ne nyt Berinimunkit vai Piispamunkit? Ei saatana, pitääkö tätä edes kysyä? Piispa munkin tietenkin. Hei, mitäs tää? Sit viis piispiste, eikö se tolleen mene? sähän menisit jo turkulaiseksi. Joku mulle itse sanoi, että kun mä oon puhunut viroa ja ne on kuunnellut, että hei, toi kuulostaa ihan Turulta. Se oli Leo Komarov, että se ei kyllä ihan hirveästi vielä kerro, mutta. Oliko se kommentti varmaan? Mä en tunne herraa, mutta voin kuvitella, että se on värittely lentää. Joo, ja siis kyllä jos te kaksi istuisitte niin sanotusti muutaman äärellä, niin siinä olisi kyllä ihan hauska olla kärpäsen se katossa, siitä tulee sellaista. Voidaan organisoida. Mä en tiedä, miten niin Leo futista on ollut. Meillähän on se edelleen se veto auki, kai sä muistat. Mä muistan. Voisitko avata tälleen meidän kuulijoille, mikä se veto meillä onkaan auki tässä? No, en tiedä, mikä kesä oli ja mikä paikka ja tilanne, mutta varmaan yhteensä oli 4 promille molemmissa. En tiedä, mikä se toinen veris oli. Toinen mistä oli, että äijät haluaa ottaa 10 pilkkuun. Mä lupasin ottaa 5 kiinni. Mä en tiedä, mikä se lätkäveris on sitten oli. Varmaan säkin laitat patjat ja räpsän käteen ja meikäläinen lähtee lätkärankkareen painaa. Just näin se meni. Tää pitää vielä hoitaa ja siis iso, tietenkin edelleen iso luotto on itteessä. Ai että, kyllä tämmönenkin piti lyödä. Ja nyt se on vielä julkinen, niin ei saakeli. Tää menee rajuksi tästä. Tää on mulle roasti, mutta mä otan vastaan. Plus mä en edes tykkää olla maalivahtin lätkäskään, koska ei osaa. Mä mieluummin blokkaan lätkäsvedon pelaajan kamat päällä, kun mulle laittaisi veskarikamat, koska mä en tiedä mihin tietysti, missä sattuu. Mä en niinku hahmota sitä, kun mä tiedän tasatarkkaan pelaajakamoille, niin, että niinku, mistä mä voin ottaa se vastaan. Niin, miten päin siihen kiekkoja voi heittää, jos se on vähän niin varmaan tekniikka-taktiikka. Se on ihan just näin. Mutta millainen oli lapsuus Turussa, Runosmäellä varsinkin, kun sekin on tunnettu tämmöisenä lähiönä kuitenkin? Ja lähiö tarkoittaa sitä, että siellä ei ole välttämättä niitä uusimpia autoja, eikä uusimpia vaatteita ja uusimpia asuntoja. Lapsuus oli oikein loistavaa. Oletko vuoden vanhempi kuin minä? Joo, mä oon vuoden vanhempi kuin sä ja mä tulin niinku 92 sit Suomeen ja kans Korsoa Vantaan lähiöön. Okei, no niin. Peilaavat tarinat. Meillä äijäkin painaa putista. No mutta on kuitenkin.
Mä oon piirimestari 98, ei tarvista mainita, mutta joo. Sulla on yksi piirimestari sen enää kuin meikäläinen, mä en muista, mitä mä olin sanomassa. Niin, että joo, oli siis sen näkin kysyi ikää, tai tiesin suunnilleen, että ollaan sama ikäisiä, mutta se, meillä jäi tavallaan tämä nyt mukana oleva teknologia vaihe aika hyvin, että se lapsuus oli pitkälti pihapelejä pelaamista, mettäs juostiin, ihan mitä tahansa, kiipeiltiin, että en muista totani, päivää, milloin mä en olisi ollut ulkona, että äiti sit pesi kolmen jätkän kamoja ja mentiin edestakaisin ja treeneihin ja ei siis niinku, varmaan huomaat, kun näet mun naamaa, että tulee hymy väkisinkin naamaan, että oli kyllä tekemistä ja on iloinen siitä, että iPadit sun muut pelit ja vehkeet ei ollut niin läsnä kuitenkaan kuin vielä. Se on ihan totta. Jotenkin piti aina keksiä. Aina niin kuin tavallaan ei ollut puhelimiinkaan, okei, kaikilla oli lankapuhelimet, mutta jos ei joku ollut kotona, niin meni aina sinne kentälle. Et siellä aina tapas frendit, että jengi oli siellä. Joko makaili korkeushyppypatjalla tai potki palloa tai teki sitten talvella lätkää tai mitä ikinä. Et ne oli ne tietyt paikat, missä kävi kattoo aina, että onko pulkkamäisjengiä vai onko tuo pihaljengiä tai kentällä. Kävi tekemässä sen kierroksen jo. Nykyään se kierros on Twitter, Snapchat, käy kaikki läpi ja sitten uudestaan 5 minuutin päästä. Mutta tuossa tuli mieleen, mitä jo heitin, että muistatko, kun soiteltiin tai piti soittaa kotipuhelimeen, että voiko toi tulla leikkimään tai mä muistin, että mä soitin jollekin mimmillekin, jumalauta, mä olin paineessa, kun nykyään varmaan tapaa vanhemmat ekan kertaa, tai se on puhu vanhempien kanssa puolen vuoden seurustelun jälkeen, niin nyt sä saatana pitää soittaa, että käsi tärisee, jumalauta. Jep, jostain olohuoneesta vielä kaikki perheet kuuntelee. Ja miten sillä lailla, mäkin muistan vieläkin niin kuin mun kavereiden puhelinnumeroit ulkoa niistä ajoista. Nykyään hän ei tiedä kenenkään numeroa ulkoa, mutta silloin oli pakko opetella vielä ulkoa, niin kuin, jos se ei ollut kirjoittanut johonkin. Niinpä. 02 ja 09 on Helsinki, vai mikä onkaan. Joo. Kyllä me ollaan dinosauruksia, ei mietin yhä. Kroppa sattuu joka aamu, kun herää, vittu. Pitää aktivoitua suunnilleen, että pääsee sänkyyn tulla. Tai sänkyyn takas. Ai sen kyllä, niin nimenomaan. Ai vitsi, mutta oliko silleen kuitenkin, te olitte muuttaneet maahan ja itse koki joitain niin kuin ennakkoluuloja, varsinkin koulussa ja näin, että tuli niin kuin nimittelyyn ryssäksi, vaikka niin kuin itse oli Virosta ja ei oikein lapsena ymmärtänyt sitä, joka on ihan ne on tavallaan lapsen suusta ja eihän lapsi ole siihen, ei se ymmärrä sitä, se tulee yleensä kotoa ja kasvatuksesta, että tällaista tapahtuu kouluissa ja näin, niin tuliko sulle vastaan mitään tuommoisia ennakkoluuloja silloin nuorena? En ainakaan muista, tai ei ole jättänyt mitään pienintäkään jälkeä ainakaan. Et oli, jätkän vähän katteli varmaan, että mikä toi sukunimi on ja mistä voi olla, mutta ehkä näin kuitenkin suht länsimaalaisen näköisenä tai suomalaisen näköisenä, että ei runosmäessä on muitakin maahanmuuttajia, mutta ei ikinä ollut mitään. Sitten se tavallaan jalkapallo alkoi aika nopeasti ja se oli kuitenkin se yhteinen kiele. Ei, mulla oli tosi hyvä lapsuus, eikä mitään oikeastaan, että pienikään kiusaamishetki tai mitään. Et, pakko sanoa, että säästyin monelta. No, todella hyvä kuulla. Mutta miltä se tuntui, että Runosmäessä nykyään siellä, missä olet aloittanut pelaa futista, niin sitä kenttää kutsutaan sun nimellä sitä kenttää. Tuo on aika huikea fiilis, Sale. Se on, siis, joo, oli ehkä yksi hetki, tai varmaan semmoisia hetkiä, mistä oli eniten otettu, että siellä painettiin, se oli vielä silloin tuhkaa tai semmoista hiekkaa, että nyt siihen tosiaan tulee uusi matto ja tekonurmi, että ehkä se menettää osa sitä rustikaalisuutta ja aitoutta, mutta ehkä aika, että siitäkin päästään eteenpäin ja saadaan vieläkin teknisempiä ja parempia pelaajia kuin meikäläinen ja Joni Kauko ja Kankairinen, mitä meitä on tullutkaan sieltä. Toi on kyllä hurjaa, että tavallaan tuommoisesta pienestä lähiöstä on tullut noin monta ammattilaista. Niin kuin jännä homma. Joo, toi on ihan jalkapallo. Voi olla, että niin kuin siellä on jotain, mä en tiedä, lätkän pelaajia tai mitä muuta kauheaa. Voi olla, että niitäkin on vielä siihen päällä jo. Mutta ei varmaan, niin sanoa. Mä olin sanomassa just sitä, että harvoin tulee vastaan ylipäätänsä ammattilaisurheilijat, ketkä on vaikka kasvaneet täällä Helsingin seudulla semmoinen paikka kuin Westend, joka on erittäin vauraiden ihmisten aluetta ja näin. Miksei sieltäkin voisi tulla, mutta enemmän tulee, jos jotenkin tuntuu tämmöistä lähiöistä, ainakin tällä hetkellä, ketkä ovat, niin kuin, tiedät sä, huipulla, niin tuntuu, että niillä on aina joku semmoinen vähän tausta, että se ei ole niin semmoinen
porvari tai miksi sitä haluaa kutsukkaan, mutta jännä, se on jännä yhdistelmä. Niin, en tiedä, varmaan tämmöisiä juttuja on tutkittu, että onko se sitten mikä tahansa, että motivaatio tai tahtotila tai mikä tahansa halu näyttää. En osaa sanoa, että ei se, mulla se oli varmaan summa noita kaikki, mulla oli vaan ihan helvetin hauskaa kentällä ja se oli niin kuin varmaan sullakin, että jätkien kanssa tai pelattiin mitä tahansa, keksittiin ja jalkapallo oli se juttu ja sinne sitten mentiin, että se oli helpoin aloittaa ja halpaakin siihen aikaan, että ei meilläkään mitään lätkäkama budjetteja ollut. Että ehkä olis sä halunnut pelaa oli lätkää? No en, siis kyllä sitä tuli. Nyt talvetkin alkaa olla niin lyhyt Suomessa, että kaikki noi luonnon jäät jää jäädyttämättä, mutta kyllä me siihen aikaan painettiin lätkääkin. Kyllä se mukava maali, mutta kyllä se futis oli silti se juttu. Että kyllä mä niin kuin maalin tota niin suulla tunsi itteni aina tota niin omaksi itsekseni jo. Oliko se sulle niin kuin heti vai harrastit jotain muuta vai oliko se, että tämä jalkapallo ja maa maalissa? Kyllä mä tennis tota, niin jossain vaiheessa yläasteikäisenä painoin pari vuotta. Okay. Se kiinnostaa vieläkin. Nykyään se on varmaan monella muullakin. No, täällä tota, niin toi padeli on mikä iso juttu vielä. Mä ihmettelen sitä, mutta Suomessa nyt tennis on vähän takalla. Mä padeliin hakkaan kyllä aina kun lomalla pääsen. Joo, se on kyllä hauska laji. Pitää itse asiassa lyödä lisää vetoja ja päästä pelaa tennistä padeliakin vielä. Ehdottomasti. Onhan semmoinen kunnon urheilupäivä saada. Me ollaan sairaalassa, me vanhaan tukot, kun me vedetään kolme lajista. Mulle ei ole mitään hätää, mutta susta mä oon enemmän huolissani. Et sieltä tulee kohta Leverkusen kaverit hakee mut koiria ja kissoja kai, että mä oon täällä näin äijää pakotettu. Lyöty veto urheilusta. Kun on pitänyt huoleen, että mulla on hyvä nestetasapaino, niin päästä pitkään. Hei, mä hoidan siitä. Kyllä sulki pitää sulla jossain kohtaa nimikko ollut, hei. Mulla on märkä ollut, niin sul pitää olla kyllä jossain kohtaa nimikko ollut. Ja varmasti onkin. Ja oiskin, jos haluaisi jo nyt. Mikä se nimi on? Pitää keitellä nimi, mutta kyllä on se haavis. Ja, tuntuu vaan, että ei ole ikinä aikaa oikein paneutua tähän ja mihinkään muuhunkaan projektiin Suomessa. Että saatana, olisi monta ikkunaa ja ovea auki, mitä tota, niin, voisi käydä kokeilemaan. Mutta katsotaan sitten ehkä uran jälkeen varmasti, jos ei aikaisemmin. Todellakin. Piti vielä tuosta, missä kohtaa, kun sä olisit futis valikoitu lajiksi tenniksessä, niin missä kohtaa sulle tuli semmoinen, että hei, vitsi, tästähän voisi tulla oikeasti mun ammatti, tai mulla on mahdollisuus tulla ammattilaiseksi. Muistatko sä semmoista hetkeä? Mä olin aika pitkään aika kääpi, ja sitten mulla tuli semmoinen kasvupyrähdys, ja sitten yhtäkkiä jätkät alkoi huomaa, oliko se sitten, en mä tiedä, olin mä B-junnu vai A-junnu ikäinen, että jumalauta, että pallot alkoi jäämään aika hyvin näppeihin, että sitten alkoi pääsee edustuksen mukaan ja pelaamaan siellä niitä ekoja pelejä, mutta ehkä niinku konkreettisesti silloinkin se oli vielä enemmän semmoista haaveilua, että se olisi ollut coolia pelata Veikkausliigaa, mutta niinku sitten kun pääsi Tanskaan se eka diili sinne Esperiin, että sitten kun se avasi aika hyvin silmiä, ja sitten kun siellä pärjäsi, niin sitten okei, tästä voi tullakin jotain, että ei tarvitse välttämättä ihan aikaa maailmaa lähteä takaisin Suomeen ja jos yrittää hetken aikaa täällä pysyä ja sitäkään ei niin kuin ymmärrä, mitä oikeasti urheilussa täytyy näin niin kuin taloudellisesti mietittyen tienata, että niin kuin siitä jää jotain käteen ja se on sen arvosta. Että totta kai se ylipäätään se, että pääsee pelaamaan tuolla ja olla mukana, mutta ne on totta niin, aika hyvin, tai pitää olla aika kivoja summioita, niin kuin sit ei tarvitse, että kyllä niin kuin koulutus, tämä oli semmoinen pointti, että jätkät ja ihmiset kouluttautukaa. Se on oikeasti hyvä pointti, koska se on järjettömän pieni määrä, mitä tulee sitten ylipäätänsä ammattilaisiin tai semmoiseksi ammattilaisiksi, kuka tienaa vielä silleen, että sä niin kuin eläkkeenkin siinä urheillessa, että se on niin pieni prosentti niistä harrastajamääristä, ketä sit aloittanut sunkaan vaikka, tai pelannut vaikka B-junnuihin tai A-kin junnuihin saakka, niin se on niin pieni yksi monesta tuhannesta, niin kuin ketä saavuttaa sen. Niin, vaikka olisi kuinka hotshot 17-18 vuotta, niin ikinä ei saatana tiedä. Oli loukkaantuminen tai muuten vaan paha tai huono tuuri. Ei, niin kuin, oli se sitten lukio tai mikä tahansa, mutta kyllä se niin kuin, maalin kannattaa hoitaa. Oli se, tuntui se niin vaikea kuin tuntukaan. Miten, kuinka paljon sinua, okei, sä oot kiertänyt Tanskat ja näet, kuinka paljon se on sitten sä koet, että se on niinku vienyt sulta, totta kai se on tuonut paljon, mutta just se, että asunut pois ystävien luota, asunut pois kotoa, ja on välillä koti-ikävää, niin se on fakta jokaiselle pelaajalle, kuka asuu muualla, niin on koti-ikävä ajoittain, kovempi ajoittain, vähän vähempi, niin miten sä koet, kuinka paljon sä oot joutunut uhraamaan, vai ajattelet sä edes tuommoista?
Toi on fakta, että vieläkin 32-vuotiaana on sitä kotiikävää, mutta ehkä se oli vähän isompaa jossain kohtaa tuossa alkumetreillä ulkomaanreissuilla, että sitten kun itse piti lähteä toisiin treeneihin saatana joskus lauantai-päivänä tai milloin olikaan, ja sitten tulee samaan aikaan kuvia Facebookiin tai mitä silloin olikaan Ruisrokissa, niin ei se niinku... Nämä oli nyt semmoisia pieniä hetkiä, että semmoinen tietynlainen... Nuoruus jäi ehkä elämättä, mutta kyllä mä sen aika nopeasti tai sisimmissäni jo olin jo hyväksynyt, että okei, tämä on tämän menetetyn väärti tämä homma täällä, ja kyllä sitä ehti niin kuin kaikennäköistä tuommoista sählätäkin, ja nyt on kuitenkin, yritetään nyt heiluttaa vielä ainakin muutama vuosi, mutta mä luulen, että mä pystyn tai pääsen nauttimaan sitä aika huikeasta eläkkeestä. No ehdottomasti, ja voin samaistua kyllä täysin noihin nuoruuden, niin kuin, oli se sitten festarit tai jonkun synttärit tai jonkun häät tai tiedätkö tämmöiset jutut, niin kyllä sinne niin kuin, tuntuu siltä, että vitsi, olisi kyllä tuolla ihan kiva olla, mutta se on osa sitä ja se on sun unelmaa, jota pääsee elämään, niin aina unelmat myös vaatii uhrauksia, että se ei ole kultaista lusikkaa koko ajan suuhun joku tuo kaviaaria siihen. Niin kuin. Ei ole kaviaari, saataan varmaan ikinä syödä. Eikö? Kannattaa maistaa. Mulla on aina aamujaiseksi. Eikö sulla ole vai? Ei saatana. Ei meillä Turussa ole. Ehkä siellä Westernissä tai Korpassa. Mitä buffetteita ja saatana on siellä? Ai että. Hei, mennään vähän noihin huuhkajiin. Olihan toi nyt... Varmasti unelmien täyttymys, että te pääsitte niin kuin EM-skaboihin, ihan sairas suoritus, ja itsekin tuli katsottua joka peli ja elettyä sitä niin kuin mukana, koko kansa eli sitä mukana, ja toi varmasti jättää niin kuin nälkää siihen. Sitten seuraavaan, joka olisi aika nätti äijälle, 2024 EM-kisat Saksassa. Mimmonen driveri se on ylipäätänsä se niin kuin sun arjessa, kun sä oot niin kuin pois ja on koti-ikävä ja ei pääse näihin friendien kaikkiin tärkeisiä tapahtumia tai perheen kanssa, niin kuinka iso driveri se on sulle vielä tossa jäs? Siis varmaan vieläkin isompi, että se millaiset fiilikset ja elet toi eka EM-lopputurnaus, mikä ei tavallaan ollut ihan normaali EM-lopputurnaus. Korona oli vielä läsnä ja voi olla, että tulee olemaan vuonna 2024kin, mutta se yksinään se, että se on varmaan ollut se pisin unelma, että okei, ammattilaiseksi tuleminen, mutta sitten kun oli alkumetrin ammattilaisena kärsit tai hoidettu ja pääsi ehkä maajoukkueeseen mukaan, niin siitä hetkestä alkaa ja junnumaajoukkueesta asti, kun sai Suomen painan päälle, niin pelaaminen arvokisoissa, että se oli niinku semmoinen motivaattori meille kaikille, joka varmaan siinä loppupeleissä siivittikin meidät lopputurnaukseen, että se ainutlaatuisuus ja no ehkä, en mä tiedä, lätkässä ehkä vähän helpommin samaistuu varmaan kuin koppikieli on Suomessa ja ehkä pelataan pidempään Suomessa, mutta mulle se, että saa niin kuin samalla kielellä pelata tätä huippujalkapalloa ympäri Eurooppaa ja kopissa kaikuu niin Suomi-poppi tai Suomi-rokki ja kuuluu sitä vittua tai kuuluu vähän saatana, kun ollaan vihaisiin tai sitten heidellä jumalauta ja pelaa syviin. Ja, niin kuin, se suomen kieli. Äidinkieli. Äidinkieli. Omalla kielellä pääsee kokemaan tämmöisiä tapahtumia, niin se on se, että mikä teki tuossa perhe ja oltiinhan me ihan veljiä tuossa. Ihan sama kumpi jalkainen, mistä kotosi, lappilainen tai turkulainen, niin ei se, niinku, se harmonia tuossa ryhmässä oli ihan uskomattoman kova. No sen kyllä aisti ihan niin kuin tänne kauaskin asti, kun seurasi sivusta, mutta just se, että varmaan aika vaikea on löytää parempaa joukkuehenkeä, mitä teillä varmaan oli ja koit niin kuin itse pelaajana, että seurajoukkueessa on noin veljellinen niin kuin yhteys. Joo, kun sehän siitä tekee, että varmaan on meidän nykyäänkään no pari kolme ehkä semmoinen standardi, mitä tulee Veikkausliigasta yleensä kokoontumisiin, mutta me ollaan ripoteltuna ympäri Eurooppaa tai osa jopa MLS:ssä. Yksi Aasias, että se yhdistää jo niin paljon, kun pääsee vaan niin kuin, onko se nyt, mitä se on, 6 viikkoa yhteensä vuoden aikaa yleensä, mitä ollaan kimpassa, niin kyllä se on, niin kuin, se on urheilijan parasta aika. Ehdottomasti. Miten sä näet noin 24 skabat sitten? Okei, mulla on niin kuin ensimmäiset
varaukset on tota, niin, Airbnbit varten täällä varailtu jo. Düsseldorf taitaa olla yksi kaupungeista, no ehkä pitää vähän nyt jarrutella, että aika pitkä matka ja oli tuossa ekoihin isoihin pääsemisessä, että pienestä se on kiinni, mutta olisi se hienoa ja siihen asti ainakin painetaan, että maajoukkue motivoi edelleen ja mä oon saatana vanhin siellä. Mietin nyt, mä olin viime reissuun vanhin, että ehkä se oli osa syy, että paremman puutteessa on musta sitten ehkä Rive ei halunnut myöntää, mutta ihan perusteella valitti kapteeni. Onko sulla takapenkki bussista niinku pelkästään sun? Se on veskareitte itse asiassa joo. Ai joo, okei. Okay. Pirisen Juha yrittää aina tunkea sinne saatana valkeakoskelaisena, mutta joskus me päästään se sinne, mutta kyllä se veskarilla varaa. Ai että. Minkälainen mies on muuten ja valmentaja Rive, Markku Kanerva? No ei, siis hyvin rauhallinen, analyyttinen, varmaan aika monilla on muodossa tämmöinen samanlainen kuva hänestä, että ei häiriinyt mistään huonosta menestä pelistä eikä nouse leijumaan hyvästä pelistä, että hyvin asiallinen ja ei ymmärtää tai tietää, miten, mitä mä tuosta aikaisemmin puhuinkin, että sit jokaisesta pelaajasta, mitä siitä otetaan paras irti, että se on ehdottomasti hänen vahvuus ja se on joskus jopa tärkeämpää kuin taktinen osaaminen, siis sekin on hänellä kunnossa, että ei nyt ei heitetä miestä bussi alle mitenkään, mutta enemmänkin tämä inhimillinen aspekti on se, millä tästä hengistä on otettu kaikki mehut irti. No ehdottomasti, ja nyt ollaan näkemässä just, että sanoit, että oot vanhin, niin pientä sukupolven murrostakin, ja se on varmaan myös sulle semmoinen niin kuin magee kokemus samaan aikaan, mutta samaan aikaan haikea, koska ne tietyt veljet tulee nyt uusia veljiä tietenkin, mutta ne veljet, jonka kanssa ollaan jotain isoa saavutettu ja pitkä pätkä kuljettu junnu maajoukkueesta saakka ja lopettelee niin kuin maajoukkueen uraa, niin mitä fiiliksiä se herättää? No kyllä ei siis, on ollut totuttelemista, ei sillä, että ei se laadullisesti se korvaantuisi se taso, mutta ne tavat tehdä asioita ja oliko se joku läppä tai aamiaisella oli jotkut rutiini, mitä tehtiin tietyn jätkän kanssa ja tämmöisiä, että ne on. Ja en tiedä, monta minuuttia me pelattiin Arajuuri ja Toivion kanssa siinä alakerran kolmikkoina, mutta aika monta liukkaria ja aika monta maalia nekin on mulle jeesannut ja pelastanut, että ne oli ehkä ne isoimmat pois ja niin totta kai Timi vielä siihen mukaan, mutta ei ollut mikään ongelma sopeutua tai tutustella uusiin tyyppeihin. Joka jätkä, ketä siellä on, niin on paikkansa ansainnut ja lahjakkuutta löytyy, ei tarvi kuljettaa huolestua, että kyllä siellä huuhkajat kaiken tekee, että oltaisiin taas ensi kerran kisoissa. No ja se on hyvä kuulla tälleen fanille, että homma ei ole niin kuin ihan lähes väärille raiteille, että pysyy vielä nälkä fanina. Turkulainen kapteeni on puikossa, niin ei hätää, että se on mihinkään raiteita. Hei, mun tuli itse asiassa mieleen, että kun on pitänyt kysyä tässä jo miljoona muutakin kysymystä, kun tässä on niin huikeat tarinaa ja kertoo, niin just toi veskana oleminen ja sitten välillä, kun itse mietti pelaajanakin välillä, kun kesken oli vaihdossa, niin katteli jotain, että minkälaista yleisöä, että oi, mitäköhän sitä söisi illaksi. Sitten kun sulla tulee välillä semmoinen peli, että ei tule kauheasti vetoja, niin miten sä niin pidät sun pään kasassa, että sä mietit sitä peliä, että kohta voi tulla vai tuleeko mietittyä silleen, että no mitäköhän tänään tulisi dinneriksi, että tuleeko entrekoteen vai niin kuin, lähteekö siinä välillä johonkin ihan muihin juttuihin. Niin kuin, henkisesti toi on ihan järjettömän kova paikka olla maalivahti, siis toi on hulluutta. No se siitä, henkisesti pitää olla varmaan enemmän skarppi kuin fyysisesti välillä ja se tarvii jokaisen varmaan itse kokea, mitä kannattaa ajatella, kannattaako koko ajan olla fokusoitua siihen peliin tai ei, mutta ehkä välillä tuommoiset hetket, kun pystyy ottaa sitä happea ja miettimään vähän muun maailman juttuja, niin sitten pystyy sen, sit kun se tulee, tilanne on päällä ja pulssi kohentaa, nousee vähän ja alkaa tulla keskitystä ja laukaus kohti, niin sit sen tilanteen pystyy ottaa just sen takia sopivan rentoudella, kun on ajatellut niin muita asioita. Kyllä mä aina välillä oikeasti tulee joku blackout miettiä, että oliko musta pisteet tai mitä Suomessa on vielä isompi ongelma. Täällä Keski-Euroopassa niin tiedän, mistä kaljaa ja alkoholi saa. Näin nyt esimerkkinä tietenkin, että tässä alle 18-vuotiaat kuulijat voi vaihtaa tähän jäätelö ja karkin näiden kahden sanan paikalle, mutta tehtiin kauppaa näin tyyliin. Mutta nämä on kuitenkin semmoisia inhimillisiä asioita kuitenkin. Niin, mutta minulla voi kusettaa itseä ottamaan rennommin. Ei se niin kuin, jengi unohtaa sen, että
no, lätkällähän on tähän niin kuin paras vertauskuva, jos pudistaa liikaa mailaa, niin yleensä se sitten ei tule yhtään mitään. Et se pätee kyllä niin kuin ihan urheilussa ja elämässä muutenkin, et ei kannata aina ottaa niin paljon ressiä. Sä oot siellä, missä oot, koska sä oot tarpeeksi hyvä tekemästä. Erittäin hyvin kiteytetty. Toi, mitä, mä oon pakko kysyä, että kuka on sun mielestä maailman paras pelaaja tällä hetkellä? Sun lisäksi. No ehkä se on jäänyt vähän takavarjoa ja on, se on vähän sählännyt elämässä, mutta niin Karim Benzema, se on tällä hetkellä varmaan niin kuin ihan skarpein. Entäs vaikea vastustaja, ketä vastaa tästä niin kuin joutunut pelaa koko elämässä aikana, uras aikana? Tai tuleeko tuo mietittyä edes tolleen vai onko se joukkue aina vai jos siellä on joku, hei Benzema sua vastasi, kyllä sä mietit, että siellä on Benzema tänään, että nyt hereillä. No kyllä sitä miettii, en mä tullut se katsoa Ranskan peliä, mutta 0-0 kaikki oli kontrollissa, niin Deschamps varmaan miettii, että mitäs mä tekisin. No heitetään toi Benzema tuonne kärkeen, vittu peli 2-0 saatana, ei 10 minuuttiikaan mene, mutta tuli kyllä mietittyä, että ei vittu, olisi toikin voinut olla se vaikuttaa peli, mutta Lewandowski varmaan, Bayern München, totta kai noit vastaan tää pelaa enemmän, niin niistä on jäänyt semmoinen kuva, että ei niitä, onneksi on vaan kaksi peliä niitä vastaan joka kausi. Ai vitsi, hei. Vitsi, mulla olisi niin paljon kaikkea kysymyksiä. Tää on niin inspiroiva, mutta aika valitettavasti tulossa päätökseen. Ja tässä lopussa on semmoinen Wet Shown faktaboksi vielä. Mä tykitän sulle 5 nopeat kysymystä ja vastaan niin mahdollisimman nopeasti. Niin. Oi saatana. Kuka kovin starakeinen puhelinnumero sulta löytyy? Siim Liivik. Ai. All right. Jos et saisi jalkapalloilija, mitä sä luulet, että sä tekisit? Bussikuski. Ei huono. Olisiko Turun linja pelkästään vai tämmönen pitkä matkakin? Ei sen verran pidempi matka. Mä tykkään small talkista, että jutella ihmisten kanssa olla semmoisessa työssä. Mä joskus piiritelinkin busseja, raitiovaunu, joskus mummolas, ja kyllä sinne jonkunnäköinen kiinnostus on jäänyt, en mä tiedä, sitten rupeaa mennyt ajaa mitään bussia tai taksia, mutta ei se ole ihan poissuljettu. Huikee, Radetski lines, Radetski linjat. Mutta vaan ei saa mennä 8, tai kello 8 yli, mitä tahansa. Ai. Hei, sulla on myös monta lempinimeä, niin mikä niistä on sun mieluisin sulle tai paras sun mielestä? No porukat, meidän äiti kutsui mua Lukiksi, se on vähän semmoinen liian naisellisempi. Luke on kyllä se, mitä mä totta niin preferoin. Kuulostaa hyvältä. Hei, mä tiedetään sun lempidrinkki on ollut, mutta mikä on ollut tyyppi? Onko se lager, pilssi, mikä IPA? Mikä on suosikki? Helposti uppovaa. Jos nyt pitäisi niinku valita loppuelämäksi yhtä kaljaa, jos ihan tahansa, mitä tahansa olisi ja kaikkea saisi, niin se olisi varmaan Pilsner Urquell Hana Prahassa. Tämä on tärkeä huomio, koska se väli, mitä Suomeen tuodaan, niin se on varmaan jotain D- tai E-luokkaa. Niillä on oikeasti sellainen systeemi, että A, B, C, ne pitää varmaan itsellä ja sinne lähettää noin paskimmat versiot ulkomaan. Ai että. Täytyykin ensi kerran Prahaa kesäpäivillä maistaa. Tai mietin, kun siellä päin maailmaa ja yritän sitten just ennen reissuun mennä jonnekin Helsingin kuppilaan ja ottaa siellä yksi pilsneri ja sitten menet Prahaan. Niin jos et huomaa eroa, niin on ihmeessäni. Hei, mä oon asiantuntija, mä huomaan, mä lupaan. Ei, sori, tähän piti vastata märkää tottaani ollut. Se oli... Hei, mitä sulla on liikaa? En mä tiedä, mitä mulla on. Joo. No, se tuli ekana suusta, että vähän tuntuisi, että voisi saada vähän enemmän aikaa tämän loppuajalle, mutta niin, eihän meillä kenelläkään ole liikaa aikaa, jos tässä filosofiseksi yhdytetään. Aika nopeasti tämä elämä vilahtaa tässä ohi. Eletään hetkessä. Minkä neuvon antaisit 15-vuotiaalle Lukelle? Ota rennosti, pidä hauskaa, älä ressa. Tähän on aika hyvä lopettaa. Hei, kiitos niin paljon oikeasti, että sun ajastas, että tulit tähän vieraaksi tämä Wet Show Extra, tämä oli mulle iso kunnia, että jääpä pääsi tulemaan, ja se veto laitetaan hei kesällä sitten tapahtumaan.
Sitten voidaan ottaa tämmöinen off-studio rekordi ja pistetään mikki, tungetaan niin salainen mikki oikein, saadaan vähän parempaa kamaa. Mutta ei ole, mullahan oli tätä aikaa, että saat olla kiitosempi. Hienoa, että saatiin onnistumaan ja oli kiva höpötellä. Hei, kiitos niin paljon ja isosti Jemi vielä loppupuristuksia ja sitten ansaittu loma siinä tää edes. Dankeschön. Palataan. Servus. Servus.